Meikäläiselle on tullut tämä digitaalisuus. Mehän käytiin joskus 4 vuotta sitten seuran strategiaa lävitse ja todettiin, että tämä ei pelkästään enää ole kirjallinen seura, kirjallisuusseura, vaan tämän seuran tehtävänä on myös opastaa meitä vanhempia ja nuorempiakin ihmisiä digitaaliseen tulevaisuuteen, digitaaliseen julkaisemiseen, verkkomediaan ja niihin liittyviin asioihin. Ja kun itse tulin tänne seuran hallitukseen, siitä on jo kohta 10 vuotta, niin silloin ryhdyttiin tutkimaan sitä, että miten tämmöinen vanha arvokas seura, mitä polkua myötä me voitaisiin kehittää tätä osaamista täällä yhdessä jäsenistön kanssa. Ja sen takia alettiin siitä, että ruvettiin tutkimaan näitä juteenikirjoja, miten niitä siirretään digitaalisesti. Me tehtiin CD-romppuja muutama kappale, ja sitten me tehtiin keskiaika Viipurista noin 6 vuotta sitten tämmöinen EPUB-julkaisu, ja sitten me ollaan näitä toimitteita, seuran perinteisiä toimitteita siirretty PDF-muotoon, digitaaliseen selattavaan muotoon, ja sillä tavalla saatu kokemuksia siitä, että miten näitä toimintamaailmaa siirretään tulevaisuuteen. Ja siinä rinnalla sitten ollaan käyty moneen kertaan eri vuosina katsomassa näitä virtuaaliviipurihankkeita Tampereen ammattikorkeakoulussa, jossa Viipurin vanha rakennuskanta on siirretty kolmiulotteiseen maailmaan, ja se on nähtävissä virtuaaliviipuri-osoitteessa. Ja sitten pohdinnat rupesi meillä siirtymään noin 3-4 vuotta siihen, että no mitä me voitaisiin täällä Viipurin kirjallisuusseurassa tehdä, jotta me saataisiin aikaan tämmöinen digitaalinen julkaisualusta. Koska me nähtiin itsemme kuitenkin tämmöisenä, sanoisiko humanistisena kirjallisena seurana, jonka tehtävänä on kertoa tarinoita, kuvata henkilöitä, kuvata sukujen historioita ja sitä, mitä Viipurissa oikeasti on tapahtunut ihmisten kesken. Että tämä ei ole pelkästään mikään teknologinen alusta, vaan tämä on narratiivinen kerronta-alusta, mitä me ollaan tässä nyt prototyypeillä 3 vuoden aikana kehitetty. Ja loppujen lopuksi meillä kävi sillä tavalla, että kun me katsottiin, mitä maailmalla on tapahtunut, niin löytyi tämmöinen iso, nopeasti kasvanut jättiläinen Google-niminen amerikkalainen firma, jolla on kulttuuri-instituutti, Cultural Institute, niillä on Pariisissa noin 300 ihmistä, tämän tyyppisissä hommissa ollut jo useamman vuoden, ja heillä on erittäin hyvät sivut nähtävissä. Voitte hakukoneella etsiä sen Google Culture Institute hakusanalla. Sieltä löytyy satoja tämmöisiä tarinoita, kulttuuri, maantieteellisiä, historiallisia, taiteellisia alustoja. Niitä me ryhdyttiin tutkimaan. Tehtiin sitten muutama prototyyppi. Tässä on eturivissä mun hyvä ystäväni Jorma Kaela, ollaan tunnettu 7-vuotiaasta asti toisemme. Ja hän oli aktiivuransa aikana Suomen tietokanta-spesialisti, joka ylläpiti meidän tietokonejärjestelmiä samalla tavalla kuin meikäläinen opetti näitä interaktiivista mediaa. Eli me harrastusmielessä tehtiin useita prototyyppejä, ja sitten kun alkoi seuran hallituksellekin selvitä, että me voitaisiin julkaista tämmöinen oma digitaalinen alusta, johon me voidaan ruveta siirtämään meidän kaikkien yhteisiä viipuritarinoita, henkilötarinoita, niin me rakennettiin sitten koodilla erilaisia käyttöliittymätyyppejä ja tarinallisia pohjia tämmöisille tarinoille, joista jokainen meistä voi tästä eteenpäin julkaista tässä. Niin sitä kun me tehtiin, niin me kokeiltiin sitten saman tien se, että me tehdään se monelle eri alustalle. Tämä sama on käytettävissä tietokoneella, läppärillä, taulutietokoneella ja myöskin tämmöisellä kännykällä. Että tämä ei ole pelkästään mikään tietokonesovellus, vaan tämä on yleinen kaikkialla mobiilisti käytettävä alusta, jota te voitte käyttää sitten vaikka Viipurissa, kun te siellä kävelette katuja. Ja me tehtiin sitten sopimus vuosi sitten hyvän ystäväni Erkki Rämän kanssa, joka on Metropolian mediainsinöörien kouluttaja, että me voidaan Metropolian laitteistoa ja osaamista käyttää hyväksi, kun me tehdään tämmöinen ensimmäisen vaiheen digitaalinen alusta, jonka nyt Sanna kohta teille esittelee, mitä se pitää sisällänsä. Ekaan vaiheeseen, jonka Metropolian työryhmä allekirjoittaneen opastuksella teki, niin se sisältää käyttöliittymän, tietokannan. Meillä on tällä hetkellä oma serveri, jossa se löytyy www.viipuri.fi osoitteesta. Ja se on netissä tällä hetkellä koekäytössä.
Ja mikäli olette kiinnostuneita siitä osallistumaan sen kehittämiseen, niin erittäin mielellään keskustellaan teidän kanssa. Ja silloin allekirjoittanut on yhteyshenkilönä toistaiseksi. Ja se myös tarkoittaa sitä, että vaikka hallituksessa meillä on monenlaista, sanoisiko ajatus siitä, että minkä tyyppisiä sisältöjä me voitaisiin jatkossa julkaista tällä Viipuri-alustalla ihan interaktiivisesta laulukirjasta alkaen, niin erilaisiin vanhoihin Viipuri-elokuviin, niin nyt me nimenomaan tarvitaan teidän kaikkien ehdotuksia ja myöskin se, mitä me joudutaan tietysti pohtimaan, vaikka me ollaan vakavarainen seura, niin on se, että miten me rahoitetaan semmoisia tuotteita, joista meillä olisi käyttöä ja kysyntää. Ja nythän me ollaan toistaiseksi julkaistu näitä historiallisia kirjoja, toimitteita, mutta tästä eteenpäin me voidaan ajatella, että me voidaan yhdessä koko porukka miettiä tätä kehitystä eteenpäin. Mutta nyt kiitän ja luovutan Sannalle puheenvuoron. Niin. Kiitos Klasulle ja siirrytään tosiaan katsomaan tätä ihan itse sivustoa, joka löytyy tosiaan erilaisista laitteista ja kuten tuolta ylhäältä näkyy, niin tuo viipuri.fi on se osoite, millä pääsette vaikka saman tien sinne ja tämä skaalautuu aina sen mukaisesti oikeaan kokoon, kun mikä laite onkaan käytössä. Eli kyseessä on siis portaali, mikä tarkoittaa ihan sananmukaisestikin sisäänkäyntiä ja tässä tapauksessa sisäänkäyntiä Viipuria koskeviin aineistoihin. Täällä on aineistoja tällä hetkellä jo lähdekokoelmista videoihin todella monipuolisesti. Tällä hetkellä me ollaan aika paljon linkitetty olemassa olevaa materiaalia, mutta tulevina vuosina ensisijaisesti tullaan myös tuottamaan sitä uutta sisältöä ja sellaista sisältöä lisäämään tuonne, mitä ei ole missään muualla vielä saatavilla. Aika paljon täällä on digitaalista aineistoa, mutta myös ollaan ihan linkitetty sitten perinteisiäkin arkistokokoelmia ja pyritty tuomaan tutkijoille heti helposti saataville, että mistä löytyy Viipuria koskevaa tietoa. Klasu jo tuossa sanoikin, miksi me halutaan julkistaa tämä nyt, on se, että me saataisiin palautetta, me saataisiin teidän ideoita, miten tätä voidaan kehittää. Toisaalta me saataisiin myös uusia tekijöitä, sisällöntuottajia. Jos tutkimusta halutaan popularisoida, niin me tarjoamme siihen alustan ja se on tässä. Ja toisaalta myös sitten ehkä partnereita, joilla puuttuu se julkaisualusta vielä niiden omille aineistoille, niin näitä. Ja teknisiä sovelluksia tullaan kehittämään yhteistyössä varmaankin Metropolian kanssa myös jatkossakin. Ja tehdään sitten sellaisia uudenlaisia sovelluksia, mitä tästä ei vielä nyt löydy. Eli nyt on vielä aika yksinkertaisiakin ehkä ratkaisuja. Sitten kenelle tämä on suunnattu? Opetustarkoitus on varmastikin sellainen, mikä on koko ajan mielessä. Se on yhä kasvava digitaalinen opetus alana. Toisaalta tosiaan, kuten sanoin, niin tutkimusmateriaalia on pyritty kokoamaan mahdollisimman paljon, jotta Viipurista kiinnostuneet löytäisivät yhdestä paikkaa erilaisia aineistoja. Ja kolmantena tietenkin populaaria yleisöä unohtamatta mennään, eli että myös suurelle yleisölle löytyy. Yhdestä paikkaa löytyisi kaikki, on ehkä se periaate, millä tässä toimitaan. Ja koko ajan pidetään myös mielessä sitä, että tämän voisi ehkä myös tulevaisuudessa monistaa myös muiden kaupunkien kohdalle. Eli samanlaisia portaaleja voitaisiin sitten tehdä jatkossakin. No, sitten ihan tätä käytännön asiaa tutustumista. Tässä on päänäkymä sivustosta, mistä löytyy meidän eri temaattisia tarinoita, kartta, ja sitten täältä löytyy kuva-arkisto ja kirjallisuusarkisto. Mutta siirrytään tutustumaan ihan tosiaan konkreettisesti. Navigointipalkista löytyy erilaisia aineistoja koottuna aineistotyypeittäin. Ja täältä näytän teille nyt esimerkkinä luennoista, millaista materiaalia sieltä löytyy. Luentoihin on koottu meidän sekä viime vuoden Helsingin yliopistolla pitämän luentosarjan videoita, että siellä on sitten viime vuoden tutkimuspäivän videoita ja piakkoin saamme myös, täällä koko ajan kamera pyörii, niin myös tämän päivän luennot videoituna. Ja täältä kun mennään katsomaan vaikka dosentti Anu Koskivirran luentoa, niin se aukeaa. Viipurin suomalaisen kirjallisuusseuran sieltä alkuvaiheiden. Näin. Juu. Sitten päästään takaisin etusivulle klikkaamalla tätä yläpanneria ja mennään näihin tarinoihin, mikä on tällainen keskeinen sisältö, mitä tähän portaaliin me olemme itse tuottamassa.
Eli ne koskevat henkilöitä tai paikkoja vielä tässä vaiheessa, mutta myöhemmin voitaisiin hyvinkin ajatella, että ne koskisivat esimerkiksi instituutioita, yrityksiä tai muita vastaavia toimijoita Viipurissa. Ja mennään täältä kartan kautta. Eli tässä on käytetty Viipurin arkistoyhdistyksen karttapohjaa ja arkistoa. Kuva-aineistot ovat pääosin arkistoyhdistyksen kokoelmista, ja sen takia myös tässä alkuvaiheessa olemme käyttäneet karttapohjana tätä heidän karttaansa, millä on jäsennetty heidän kokoelmansa. Ja mennään tänne linnoitukseen, jossa meillä on meidän esimerkkiartikkelit, ja täältä löytyy sitten Jaakko Jutenista ja niin sanottuna Jutenin talona tunnettua Linnankatu 19. Täältä myös pystyy katsomaan vuosikymmenittäin, eli sitten kun menemme tuonne 1800-luvun alkuun, niin sieltä löytyy sitten Jaakko Juteni. Ja siirrytään sitten katsomaan, millainen tarina Juteenista on kehkeytynyt tässä kesän aikana. Tarinoissa perustana on henkilön biografia, mutta emme halua tietenkään kilpailla olemassa olevien hyvien biografien kanssa, joten haluamme tuottaa tänne lisää sisältöä, ja sen takia tänne onkin tehty tällaisia pieniä tarinoita, joka meidän demonstraatiossa on teemalla Juteini ja Väinämöinen, jossa kerrotaan Juteinin suhteesta Väinämöiseen ja siihen liittyvistä seikoista. Sen lisäksi täältä pystyy suoraan menemään katsomaan Doriaan Juteinin teoksia, ja sieltä pääsee suoraan lukemaan sitä alkuperäistä teosta, joka on digitoitu Kansalliskirjaston toimesta. Ja lopuksi nämä tosiaan perustuvat uusimpaan tutkimukseen, ja se on pyritty aina listaamaan tänne samoin kuin myös kyseisen henkilön tuotanto, ja täältä pääsee myös digitoihin lähteisiin suoraan. Tämä on nyt vähän hidas, mutta joka tapauksessa klikkaamalla. Täältä pääsee palaamaan sitten sinne karttasivulle, ja tänne linkittyy sitten myös näitä tähän liittyviä artikkeleita, joka nyt sitten on tämä Linnankatu 19. Tämä on vasta hyvinkin demo, ollaan lainattu tuolta Kuunoaha Talviojalta pieni pätkä, jossa kerrotaan talosta, ja tämä on sitten linkitetty tuonne Virtuaaliviipuriin. Tosin hypätään nyt vuosisatoja, mutta näin tämä periaatteessa toimii. Ja sitten viimeisenä kohtana täällä on vielä aikajana, joka listaa sitten kullekin ajanjaksolle linkitettyjä artikkeleita. Perusperiaatteeltaan tämä toimii tosiaan näin. Sen lisäksi täältä vielä löytyy tietoa portaalista, missä kerrotaan enemmän siitä, että missä tässä hankkeessa on kyse, kenelle tämä on tehty ja ketä tätä ovat tehneet ja ketkä tätä ylläpitävät. Ja sen lisäksi siellä on osoitteet, mihin voi ottaa yhteyttä sitten, jos on kiinnostunut olemaan mukana kehittämässä hanketta. Joo. Se on täällä näyttelyistä löytyy. Muun muassa olemme tehneet yhteistyössä teatterimuseon kanssa, tai olemme olleet mukana siinä, kun he ovat tehneet tästä Tunteita ja eleganssia -näyttelystä oman verkkonäyttelynsä, ja se on myös linkitettynä tuonne. Mutta tämän tyyppisiä hankkeita tullaan tekemään jatkossakin ja olemaan mukana näissä. Mutta tässä oli lyhyt esittely. Helpoiten pääsette, kun menette itse tutustumaan ja tutkimaan, mitä kaikkea sieltä löytyy. Sen verran sanon vielä, että joillain selaimilla tässä on pieniä teknisiä juttuja, mitkä eivät näytä ihan samalta kuin mitä tässä näyttää, mutta ne tullaan kyllä korjaamaan tässä tulevan syksyn myötä. Suuret kiitokset. Odota siinä hetki. Suuret kiitokset Sannalle, joka on kanssa tässä vuosikaudet ollut meidän sihteeri, ja niin kuin tiedetään, on nykyään hallituksen jäsen ja ottanut tämän portaalin myöskin tämän sukupolven edustajana hoitaakseen. Kyllä tämä hallitus ymmärsi jo kauan sitten, että kyllä tämä pitää tehdä, mutta se, että mitä tehdään, niin se fundeeraustunti on siinä se tärkein, ja nyt on fundeerattu se. Mä näen itse tässä myöskin tämän tutkimus- ja tieteellisen toiminnan rinnalle tämän ikään kuin tietokirjatasoista julkaisemista, ja sitten jos meillä on muistiaineistoja, yksi mistä on puhuttu paljon, on tämmöiset vanhat
vanhat äänitteet ja tällaisia, mitä on vanhat viipurilaiset muistelleet ja niitä on kerätty, mutta se vaatii, kaikki vaatii työtä sitä, että niitä kerätään esiin, mutta ne on myöskin hyviä opiskelijatöitä, joka opiskelijoiden käyttäminen tällaisissa asioissa on myöskin sitten se asia, joka myöskin kasvattaa seuraavaa tutkijasukupolvea. Se on tässä se tärkein. Ja tietysti toi lause, että palaa ajassa taaksepäin, on aika utopistinen. Se lupaa paljon enemmän kuin mihin voimme vielä lunastaa, mutta siinä vaiheessa, kun viipuri esiintyy tämmöisten pelien ja siinä vaiheessa, kun virtuaaliviipuri otetaan tämmöisten peliteollisuuden alustaksi, niin sittenhän sekin alkaa toteutua. Mutta tässä on nyt ikään kuin vaan näemme, että on pitkä polku tai iso tämmöinen alkamassa. Se on nyt tämän portaalin tämän päivän vaihe.